Täällä on lisää sisäkkumia. Miksi näitä on näin paljon? Maastopyörä. On tässä tälleen pientä laittamista. Jos mä oikein katon, niin meillä ei ole tuohon varaosaa mukana. Katellaan vielä kaikki taskut täältä läpi. Niin kaikki muu on mukana paitsi... Kaikki perustyökalut on, mutta toi varaosa ei ole mukana. Eli, mitä me tehdään? Tuo on vähän väärämaallinen kiinnitys, että tuo veltin korvake ei varmaan sovi siihen millään. Ei millään laiteta ilman, jos ei siihen ole korvaketta. Se on niinku aika selvä. Joka se ei pysy edes se rengas paikallaan, kun sä ajat. Tai rullailisit sillä. Kyllä sillä rullaamaan pääsee, ei se ole ongelma. Niin, sikäli mikäli otetaan vaan ketju pois ja... Niin, että se pysyisi paikallaan siinä. Joo, pysyy se paikallaan, on siellä sen verran korvaketta jäljellä rullata. Pystys... No, siinä on se vika, kun se... Se ei ole niinku millään tavalla, koska tää... Niin, koska siinä on noi pikkuruuvit. Hetkonen, miten tää edes menee tähän? Ei mitenkään. Ei siis miten päin se menee felttiin. Se menee sinne noin, joo. Niin se menee, joo, ei se ole mitenkään sopinut siihen. Joo, siltä täytyy jotenkin päästä kotiin, ei siihen mitään muuta. Onneksi me ei olla ihan niinku kauempanakin voisi olla. Kauempanakin voisi olla. Ei tää niinku ole teknisesti kauimmainen mahdollinen paikka. Se meni kyllä niinku aivan vitun varoittamatta ja... Mut ei tässä ole mitään niinku, jos esimerkiksi tohonkin otti, niin kyllä tääkin on niin kovaa maata. No joo. Ihan pelkästään se, että se vaihtaja osuu suoraan tohon. Juu. Joo. Tää on tää harrastuksen hauskoja puolia. Mut hei, mä pääsin halvalla. Koska jos tää mekaniikka ei ole tuttu, niin tässä on vaihtaja. Ja täällä rungossa on toi tommonen harmaa osa. Ja sit toinen puolikas sitä osaa on tässä. Se on vaihtajakorvake. Ja sen on tarkoitus toimia tässä niinku mekaanisena sulakkeena. Eli hajota ensimmäisenä osana. Niin ettei tarvitse ruveta, jos tää vaihtaja repeytyy irti niin kuin se nyt repeytyi. Sitten muut hajoamispisteet olisi se, että tää runko hajoisi täältä ja se tarvitsisi hitsata. Tai että tää koko vaihtaja vääntyisi jotenkin ja sitä täytyisi todennäköisesti vaihtaa uuteen. Mutta tää osa teki tehtävänsä ja hajosi. Mulla on siihen varaosa, mutta se on kotona. Me tarvii varmaan ottaa sulta jotain ja... Niin laihan tää tänne vetäisi, koska hetkonen, me vaan sidotaan sen vaikka tohon. Ja sen ketjun ylitse siitä. Niin, tohon. Niin. Vedetään se vaan tohon kiinni. Me saadaan, toi täytyy varoa, ettei toi muuten mene pinnojen väliin. Vedetään se tohon noin kiinni. Niin me saadaan kuljetettua se kotiin. Menisikö se nippu sitten teille? Ei sen tiukassa tarvi olla, mutta niin ettei se pääse pyörähtää täältä. Niin koitais pujottaa tuolta jostain. Mä luulen, että se pysyy melkein, jos pistää vaan tosta noin nippusiteen. Se varmaan on siinä, se sitoo se ketju sitä niin paljon. Ja... Niin on, ja toi on niin jäykkää toi ketju kyllä. Eikä tätäkään tarvi niinku... Mä varmaan vedän tuolta vielä toisen tänne päin. Varmaan semmosesta kohdasta, ettei se olisi niinku kohtuullisesti tukevaa mekaniikkaa. Tuollakin on nyt kuitenkin vähän jotain. Noin, siteen päät saa varmaan heilua tuulessa siinä. Kaunis paketti. Kaunis paketti. Tässä vaiheessa voisi vaihtaa ajolasit. Koska täällä rupeaa vähän hämärtyy. Tai no nää ei kyllä varmaan suodata muuta kuin UV-säteilyä. Meinasin sanoa vähemmän tummia, mutta nämä on todella paljon vähemmän tummia. Joo, kai me koitetaan päästä kotiin tuolla. Molemmat pyörät kyllä pyörii. Mutta todellakaan nyt polkimilla ei voida välittää vetoa takapyörää. Mutta se ei ole välttämättä mikään ongelma sinällä. Kyllähän täällä eteenpäin pääsee. Jos ei vielä osaa pyöräillä, eikä halua apupyöriä, niin se putkupyöriä.